Oikein hyvää iltapäivää, aurinkoista sellaista Helsingin Vuosaaresta ja vlogipäivitystä taas tehdään ja tällä kertaa aiheena on tämmönen kuin budjettiburgeri. Ja katsotaan kuinka tämä ruljanssi lähtee tästä eteenpäin menemään. No niin, pikkuhiljaa päästään mä nyt tässä pikkusen esittelen näitä raaka-aineita, mitä tässä nyt käytetään. Mulla ei ole salaattia nyt kyllä tässä, että joku tommonen jäävuorisalaatti tai joku, se sopisi kans erittäin hyvin, mutta mulla ei ole nyt semmoista ei ole tässä käytössä, että niin raaka-aineista lähdetään tämmöisestä liikenteeseen kuin burger. Tämä on tuolta Lidl kaupasta ostettu 60 senttiä kappale. Mikroburgeri Lidlistä 60 senttiä kappale. Sitten on burger cheese, eli cheddari juusto viipaleita. Tämä on Grillimeisterin tuote. Tämä nyt tällä kertaa. Ja sitten on, mikä on aivan ehdoton tässä hommassa, on nimenomaan tämä kurkkumajoneesi. Kurkkumajoneesi, mulla on tässä purkissa tehty vähän tämmönen isompi satsi tätä kurkkumajoneesia, mikä on semmonen majoneesi, että se on tuolla, löytyy resepti tuolta semmoiselta nettisivulta kuin Mättömestari. Niin löytyy resepti tuohon, toi on niinku semmonen Hesburger kopio majoneesi, että toi on erittäin hyvä ja se nimenomaan, toi on aivan ehdoton tämmöisessä budjettiburgerissa, se on niin hyvä majoneesi kyllä, että niin se, ja sitten on kepsuttia ja sitten tässä tapauksessa pekonia, pekonisiivuja. Ja sitten oliko tässä vielä joku mikä? Suolakurkut on tuo jääkaapissa nyt, että niitä mulle ei ole tässä esitellä, niitä suolakurkkuja, mutta ne tulee sitten tuossa myöhemmin, kun ruvetaan kasaan burgeria, niin ne tulee sitten siinä vaiheessa kuvaan mukaan. Mutta tämmönen niinku juttu nytten. Ruvetaan tekemään sitten. No niin, aloitetaan homma pekonin käristämisellä. Mulla on nytten vaan 2 siivua, että kun pääsi loppumaan, niin nytten on vaan 2 siivua siinä kärisemässä. Eli niin katsotaan kohta, kun päästään tähän itse asiaan sitten, mutta pekonien paistaminen tähän väliin on juttu. No niin. Siirrytään seuraavaan työvaiheeseen, että tässä on nyt tämä mikroburgeri on avattu, niin otetaan täältä tämä mahtava pihvi, mikä tässä tulee mukana, niin otetaan se sieltä pois ja pistetään vielä noin sämpylät tuohon vähän sivuun, niin lämmitellään se ensin pihviä vähän tuolla mikroaaltouunissa. Semmosta, ja sitten kaivellaan tosta tämmönen cheddarisiivu tosta noin, ja tässä on nyt nämä sämpylät, niin laitetaan tuohon tää cheddarisiivu tuohon hetkonen, laitetaan ensin toi laitetaan ensin. Tää on nyt ihan uusi purkki, niin tää pitää ottaa tästä tämä juttu täältä pois noin, ja sitten laitetaan tähän mä oon laittanut tähän
pohjakannikalle vähän niin tätä kepsuttia. Semmonen, mä en ole pistänyt kauhean paljon, mutta tommonen pikku mälli ja sitten tota kaivellaan toi cheddari tuolta noin ja tää cheddari mä oon laittanut melkein tähän kanteen, että tollain ja vähän reunoilta taittelee tota noin tollain, että tulee tohon kanteen tulee toi cheddari viipale ja sitten tuolla on kepsutti ja sitten mä lämmitän näitäkin vielä tuolla mikrossa ja lyön sen pihvin tuohon sekaan. No niin, nyt että tässä on mikrossa korvennettu tämmöistä satsia ja nyt aletaan pikkuhiljaa kasaan tätä budjettipurkeria kasaan, niin tota, mulla oli tuo suolakurkkuja, niin mä leikkasin niistä muutaman siivun, niin laitetaan tonne pohjalle, niin tässä menee semmonen kolme suolakurkkuviipaletta tonne pohjalle. Sitten tota toi mahtava pihvi tohon ja sitten tota sitten ruvetaan laittamaan tätä huippuluokan majoneesia, tätä kurkkumajoneesia ruvetaan nyt laittamaan niin tuon piffin päälle, että vielä voi pikkusen heittää. Sitä saa tulla aika runsaasti kyllä tuohon, että sitä saa tulla kyllä paljon, kun se on niin hyvää ja tota koden, no niin. Sitten laitetaan noi pekonit siihen ja kansi päälle. Noin. Pekonit sinne ja kansi päälle, niin tää on sitten tota niin sanotusti nautittava valmis budjettipurgeri, että tää on erittäin hyvä. Otanpa tosta oikein. Erittäin hyvä burgeri. Semmonen on budjettiburgeri. No niin, semmoista tällä haavaa ja jatketaan burgerin mässyttämistä tässä sitten vaan, että semmoista tällä kertaa. Morjes!